Hei, olen Harri Tuominen Green Disposal Oy:stä. Tietoturvallinen elektroniikan käsittely, tietoturvaraportit yksilöllisesti luovat yrityksen organisaatioille vastuuvapautta. Sitä Green Disposal Oy on. Teemme 2025 arviolta 300 000 euron liikevaihdon. Aika vähänhän se on, mutta tavoitteemme on 3 vuoden päästä reilut 3 miljoonaa, eli 10-kertaistaa. Miten sen teemme on hyvä kysymys. No tietysti toiminnan skaalaaminen suuremmaksi on tärkeää ja sen muutoksen olemme aloittaneet. Tekniikoiden kehittäminen on täydessä vauhdissa. Olemme aloittaneet kasvun tekemisen. Se tietää muutoksia ja muutoksia. Kanta-Hämeen hyvinvointialueella olemme tehneet tätä jo vuodesta 2019 Traficomin hyväksymällä toiminnalla. RTV:n konkurssipesän kokonaisvaltainen elektroniikkakäsittelysopimuksen teimme 2025 maaliskuussa. Lisää henkilökuntaa muutoksien tekemiseen olemme ottaneet viikon sisään 3 uutta henkilöä työtehtäviin. Nyt meitä on noin 12. Tätä Green Disposal Oy on. Tietoturvatekniikkaa, asiakaslähtöistä palvelua, kokonaisvaltaista käytetyn elektroniikan tietoturvallista käsittelyä. Sitä kautta on syntynyt motto: Making sure you shall never look back. Kiitoksia. Thank you.